Lumikki ja 7 kääpiötä. Olipa kerran sydäntalven aika, ja lumihiutaleita sateli aivan kuin höyheniä taivaasta maahan. Kuningatar istui ompelemassa ikkunan luona, jonka kehykset olivat mustaa eepenpuuta. Ommellessaan siinä ja katsellessaan lumihiutaleita kuningatar pisti vahingossa neulalla sormensa, ja 3 veripisaraa tipahti lumelle, ja koska punainen valkealla näytti kovin kauniilta, tuumi kuningatar itsekseen. Oi, jospa minulla olisi lapsi, niin valkoinen kuin lumi, niin punainen kuin veri ja niin musta kuin eepenpuu. Pian tämän jälkeen hänelle syntyikin tytär, joka oli iholtaan niin valkea kuin lumi, jonka huulet olivat punaiset kuin veri ja hiukset mustat kuin eepenpuu. Siksi häntä kutsuttiin Lumikiksi. Pian pikku Lumikin syntymän jälkeen kuningatar kuoli. Vuoden kuluttua kuningas nai toisen puolison. Hän oli kaunis nainen, mutta ylpeä ja ylimielinen, eikä voinut sietää, että joku oli häntä kauniimpi. Kuningattarella oli ihmeellinen peili. Kun hän astui sen eteen ja katseli siitä itseään ja sanoi, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin, niin peili vastasi, oot kuningatar maassa kaunehin. Silloin kuningatar oli tyytyväinen, sillä hän tiesi, että peili puhui totta. Mutta Lumikki kasvoi ja varttui ja tuli yhä vain kauniimmaksi. Ja kun hän oli 17 vuotta vanha, oli hän niin kaunis kuin kirkas päivä, vielä kauniimpi kuin itse kuningatar. Ja kun kuningatar taas kerran astui peilin luo ja kysyi, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin? Ja peili vastasi, kuningatar täällä, jos voiton vie, 1000 verroin kauniimpi Lumikki lie. Silloin kuningatar pelästyi, ja hänen kasvonsa muuttuivat keltaisiksi ja vihreiksi kateudesta. Niin pian kun hän näki Lumikin, muuttui hänen mielensä ja hän alkoi vihata tyttöä. Kateus ja ylpeys kasvoivat kuin rikkaruoho hänen sydämessään. Eikä hän saanut enää rauhaa päivällä eikä yöllä. Niinpä hän kutsui metsämiehen luokseen ja sanoi, vie lapsi metsään, en tahdo enää nähdä häntä silmieni edessä. Tapa hänet ja tuo minulle sydäntunnusmerkiksi. Metsästäjä totteli ja vei tytön metsään, mutta kun hän paljasti metsästyspuukkonsa ja aikoi syöstä sen Lumikin sydämeen, niin tyttö alkoi itkeä ja sanoi, voi rakas metsästäjä, säästä henkeni. Minä juoksen metsään, enkä palaa koskaan enää kotiin. Ja koska Lumikki oli niin kaunis, sääli metsästäjä häntä ja sanoi, lähde sitten, lapsi parka. Samalla putosi raskas kivi hänen sydämeltään, kun hänen ei tarvinnutkaan tappaa viatonta tyttöä. Ja koska nuori kauris sattui juuri juoksemaan ohi, tappoi metsästäjä sen, otti sen sydämen ja vei tunnusmerkkinä kuningattarelle.
Nyt Lumikki oli ypöyksin suuressa metsässä ja häntä pelotti kovasti. Hän ei tiennyt mitä tehdä. Sitten hän alkoi juosta. Hän juoksi yli terävien kivien ja orjantappurapensaiden ja hän juoksi ja juoksi ja juoksi niin pitkälle kuin jalat vain kantoivat. Illalla lopen uupuneena hän huomasi tulleensa pienen mökin luo ja astui sinne sisään. Mökissä kaikki oli hyvin pientä, mutta sievää ja puhdasta. Katettu pöytä seisoi keskellä lattiaa. Siinä oli 7 pientä lautasta ja 7 lusikkaa ja veistä ja haarukkaa sekä 7 pikaria. Seinän vierustalla oli 7 vuodetta rinnatusten ja niissä lumivalkoiset lakanat. Lumikilla oli kova nälkä ja jano. Niinpä hän söi hiukan vihanneksia ja vähäsen leipää jokaiselta lautaselta ja joi pisaran viiniä joka pikarista, sillä hän ei tahtonut syödä kaikkia yhdeltä lautaselta. Sitten Lumikki halusi käydä levolle, sillä hän oli kovin väsynyt. Hän kokeili kaikkia vuoteita. 1 vuoteesta oli liian pitkä, 1 liian lyhyt, mutta 7 oli aivan sopiva. Siihen Lumikki jäi makaamaan ja nukahti samassa. Kun ilta oli jo aivan pimeä, palasivat mökin isännät kotiin. Olivat 7 kääpiötä, jotka hakkasivat ja kaivoivat kaiket päivät vaskea vuoren uumenista. He sytyttivät 7 kynttilää ja nyt kun tuvassa oli valoisaa, he näkivät, että joku oli käynyt siellä heidän poissa ollessaan, sillä kaikki ei ollut entisessä järjestyksessä. Ensimmäinen kääpiö sanoi, kuka on istunut minun tuolillani? Toinen, kuka on syönyt minun lautaseltani? Kolmas sanoi, kuka lienee maistanut minun leivästäni? Neljäs, kuka on koskenut minun vihanneksiini? 5. sanoi, kuka on käyttänyt minun haarukkaani? Ja 6. sanoi, kuka on leikannut minun veitselläni? 7. sanoi, kuka on juonut minun pikaristani? Sitten ensimmäinen kääpiö katseli ympärilleen ja huomasi ihmetyksekseen, että hänen vuoteessaan oli vähäinen painautuma, ja hän sanoi, kuka on istunut minun vuoteessani? Muut tulivat paikalle ja huusivat, minunkin vuoteessani on joku maannut! Minunkin vuoteessani on joku maannut! Mutta 7. näki Lumikin nukkuvan vuoteessaan. Hän kutsui kaikki toiset sinne, ja kääpiöt toivat kaikki 7 kynttilänsä vuoteen luo ja valaisivat Lumikki. Hyvänen aika! Kylläpä tuo tyttö on kaunis. Ja he olivat niin iloissaan, etteivät he herättäneet Lumikkia, vaan antoivat hänen nukkua kaikessa rauhassa. Ja 7. kääpiö nukkui kunkin toverinsa vieressä aina jonkin aikaa, ja sitten yö kului loppuun. Kun aamu koitti, heräsi Lumikki. Kun hän näki kaikki 7 kääpiötä ympärillään, hän säikähti vähän, mutta kääpiöt olivat ystävällisiä ja kysyivät. Kuka sinä olet? Minun nimeni on Lumikki.
Mitenkä olet joutunut meidän mökillemme? Miten? Kysyivät kääpiöt edelleen. Silloin Lumikki kertoi, että hänen äitipuolensa oli käskenyt tappaa hänet, mutta metsästäjä oli onneksi säälinyt häntä. Ja hän oli juossut ja juossut ja juossut ja juossut ja juossut, kunnes vihdoin oli löytänyt tämän pienen mökin. Kääpiöt sanoivat, jos tahdot hoitaa meidän talouttamme, keittää ruokaa, valmistaa vuoteet, pestä, ommella ja kutoa ja pitää koko talon hyvässä järjestyksessä ja puhtaana, niin saat jäädä tänne meidän luoksemme, eikä sinulta tule mitään puuttumaan. Voi, mielelläni, sanoi Lumikki, ja hän jäi kääpiöiden luokse ja piti talon hyvässä järjestyksessä. Aamuisin kääpiöt läksivät työhönsä vuorille ja palasivat illalla kotiin. Niinpä piti ruoan olla heille valmiina. Kaiken päivää Lumikki oli yksinänsä, siksi kiltit kääpiöt varoittivat häntä. Varo, äiti puoltasi. Hän saa ehkä tietää, että olet täällä. Älä päästä ketään tupaan. Kuningatar, joka luuli Lumikin kuolleen, ei ajatellut enää muuta kuin että hän oli nyt kaikista kaunein maailmassa. Kuningatar astui peilinsä eteen ja sanoi, hähää, kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin. Peili vastasi, kuningatar täällä, jos voiton vie, niin luona kääpiöiden, keskellä vuorivöiden, 1000 verroin kauniimpi, Lumikki lie. Silloin kuningatar pelästyi. Hän tiesi, ettei peili valehdellut, vaan että metsästäjä oli pettänyt hänet ja että Lumikki yhä eli. Hän alkoi taas tuumia, miten saisi Lumikin hengiltä, sillä niin kauan kun hän itse ei ollut kaunein maassa, hän ei saanut kateudeltaan rauhaa. Kun hän vihdoin oli keksinyt keinon, hän maalasi kasvonsa ja pukeutui vanhaksi kaupustelijaksi niin, että häntä oli mahdoton tunnistaa. Tällaisessa eukon hahmossa hän kulki 7 vuoren yli 7 kääpiön mökille ja kolkutti ovea ja huusi. Hyvää tavaraa kaupan! Lumikki kurkisti ulos ikkunasta ja sanoi. Hyvää päivää, hyvä rouva. Mitä teillä on kaupan? Hyvää tavaraa. Nyörejä jos jonkin värisiä. Hän otti koristaan ensin kirjavasta silkistä punotut moniväriset nyörit. Tuon kelpo eukon minä voin kyllä laskea tupaan, tuumi Lumikki. Avasi oven ja osti kauniit nyörit. Tyttösini, miltä sinä näytät? Annahan minun kiinnittää liiviisi uudet nyörit. Lumikki ei aavistanut mitään pahaa, vaan kävi Akan eteen seisomaan ja antoi hänen kiinnittää uudet nyörit liiviinsä. Mutta Akka veti nyörit niin lujalle, että Lumikki ei voinut hengittää, vaan kaatui tajuttomana maahan. Nyt ette ole enää kaunein tässä maassa, sanoi Akka ja kiiruhti pois. Jonkin ajan kuluttua 7 kääpiötä palasi kotiin, mutta miten he säikähtivätkään nähdessään rakkaan Lumikin makaavan maassa, aivan kuin kuolleena. He nostivat Lumikin pystyyn, ja kun he näkivät, miten hänet oli nyöritetty, leikkasivat he äkkiä nyörit poikki. Lumikki alkoi heikosti hengittää,
ja tuli vähitellen taas tajuihinsa. Kun kääpiöt kuulivat, mitä oli tapahtunut, he sanoivat: tuo vanha kaupustelija ei voinut olla kukaan muu kuin se ilkeä kuningatar. Varo itseäsi, äläkä päästä ketään tupaan, kun me emme ole kotona. Ilkeä nainen astui taas kotiin tultuaan peilinsä eteen ja kysyi: kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin. Peili vastasi niin kuin ennenkin: kuningatar täällä, jos voiton vie, niin luona kääpiöiden, keskellä vuorivöiden, 1000 verroin kauniimpi lumikki lie. Kun kuningatar tämän kuuli, syöksyi veri hänen sydämensä, niin hirveästi hän säikähti. Hän käsitti, että lumikki oli vieläkin elossa. Mutta nyt minä keksin jotakin, mikä syöksee sinut turmioon, hän tuumi, ja valmisti myrkyllisen kamman. Sitten hän pukeutui taas vanhaksi eukoksi ja kulki 7 vuoren yli, 7 kääpiön mökille, kolkutti ovea ja huusi: hyvää tavaraa! Lumikki kurkisti ulos ja sanoi: menkää muualle, minä en saa laskea ketään sisään. Kai sinä ainakin saat katsella, sanoi eukko, otti myrkyllisen kamman esiin ja näytti sitä. Lumikki ihastui niin suuresti kampaan, ettei malttanut olla avaamatta ovea. Kun he olivat sopineet hinnasta, eukko sanoi: annahan, kun minä kampaan hiuksesi. Lumikki parka ei epäillyt mitään, vaan antoi eukon kammata hiuksiaan. Mutta tuskin hän oli koskettanut kammalla lumikin päätä, kun myrkky alkoi vaikuttaa, ja tyttö kaatui tunnottomana maahan. Nyt sinun kauneutesi on iäksi mennyt, sanoi ilkeä nainen ja läksi pois. Onneksi ei ollut pitkälti iltaan, jolloin kääpiöt palasivat kotiin. Kun he näkivät lumikin kuolleena maassa, he epäilivät heti äitipuolta ja etsittyään hetken aikaa löysivät myrkyllisen kamman tytön hiuksista. Tuskin he olivat poistaneet sen, kun tyttö tointui jälleen ja kertoi, mitä oli tapahtunut. Kääpiöt varoittivat häntä ja kielsivät avaamasta ovea kenellekään. Linnassa kuningatar astui taas peilin eteen ja sanoi: kerro kuvastin, ken on maassa kaunehin. Peili vastasi niin kuin ennenkin: kuningatar täällä, jos voiton vie, niin luona kääpiöiden, keskellä vuorivöiden, 1000 verroin kauniimpi lumikki lie. Kun kuningatar kuuli peilin täten puhuvan, vapisi hän vihasta. Lumikin täytyy kuolla, vaikka oman henkeni uhalla. Sitten hän meni salakammionsa, jonne ei kukaan muu päässyt, ja valmisti myrkyllisen omenan. Päältäpäin omena oli hyvin kaunis, valkoinen ja punaposkinen, niin että jokainen, joka sen näki, alkoi himoita sitä, mutta jos puraisi palankin, niin kuoli heti. Kun omena oli valmis, maalasi kuningatar kasvonsa ja pukeutui talon poikaisvaimoksi. Sitten hän kulki 7 vuoren yli 7 kääpiön luo. Hän kolkutti ovea ja lumikki kurkisti ulos sanoen:
En saa päästää ketään sisään. Kääpiöt ovat kieltäneet. Samapa se. Kyllä minä muutenkin saan omenani kaupan. Tämän minä lahjoitan sinulle. Ei, sanoi Lumikki. En saa ottaa sitä vastaan. Pelkäätkö, että se on myrkyllinen? Sanoi akka. Katsohan, minä halkaisen omenan. Punaisen puolen saat sinä. Minä syön valkean. Omena oli niin taidokkaasti tehty, että vain punainen puoli oli myrkyllinen. Lumikin teki mieli omenaa, ja kun hän näki vaimon syövän sitä, ei hän voinut enää vastustaa kiusausta, vaan ojensi kätensä ja otti myrkyllisen puolen. Mutta tuskin hän oli sitä puraissut, kun hän jo kaatui kuolleena maahan. Kuningatar katseli häntä ilkeästi, nauroi ääneen ja sanoi. Valkoinen kuin lumi. Punainen kuin veri. Musta kuin ebenpuu. Tällä kertaa kääpiöt eivät saa sinua henkiin. Ja kun hän kotona kysyi peililtään, kerro, kuvastin kennon maassa kaunehin, niin peili vastasi vihdoinkin, oot kuningatar maassa kaunehin. Silloin hänen kateellinen sydämensä rauhoittui. Kun kääpiöt illalla saapuivat kotiin, he löysivät Lumikin taas lattialta. Eikä hän hengittänyt enää lainkaan. He nostivat Lumikin maasta ja tarkastelivat, oliko hänessä mitään myrkyllistä. Sitten he avasivat hänen vaatteensa, suorivat hänen hiuksensa, pesivät häntä vedellä ja viinillä, mutta mikään ei auttanut. Tyttö oli kuollut ja pysyi kuolleena. Kääpiöt laskivat Lumikin paareille ja kävivät kaikki sen ääreen istumaan. He itkivät 3 päivää. Sitten he aikoivat haudata hänet, mutta hän näytti yhä kauniilta kuin elävä ihminen ja posketkin olivat yhä punaiset. He tuulivat. Emme voi haudata häntä mustaan multaan. Ja niin kääpiöt teettivät lasisen arkun, laskivat Lumikin siihen ja kirjoittivat kultaisin kirjaimin kannelle hänen nimensä ja että hän oli kuninkaan tytär. Sitten he kantoivat arkun vuorelle ja yksi heistä vartioi sitä ihan aina. Eläimetkin tulivat paikalle ja surivat Lumikkia. Ensin tuli pöllö, sitten korppi ja viimeksi kyyhkynen. Lumikki lepäsi kauan aikaa arkussaan muuttumatta. Näytti aivan siltä, kun Lumikki olisi vain nukkunut, sillä hän oli valkoinen kuin lumi, punainen kuin veri ja hänen tukkansa oli yhä musta kuin ebenpuu.
Sattuipa sitten kuninkaan poika tulemaan metsään. Hän näki vuorella arkun ja kauniin lumikin arkussa ja luki, mitä siihen oli kultakirjaimen kirjoitettu. Sitten hän sanoi kääpiöille, antakaa arkku minulle, minä annan siitä teille mitä ikinä haluatte. Mutta kääpiöt sanoivat, me emme luovu tästä arkusta mistään maailman kullasta. Mutta lahjoittakaa se sitten minulle. En voi elää, jollen saa katsella Lumikkia. Minä lupaan kunnioittaa ja rakastaa häntä. Kun hän näin puhui, tunsivat kääpiöt suurta sääliä kuninkaan poikaa kohtaan ja lahjoittivat hänelle arkun. Kuninkaan poika antoi palvelijoittensa kantaa arkkua olkapäillään metsässä, mutta silloin he kompastuivat pensaaseen ja myrkyllinen omenanpala irtosi Lumikin kurkusta. Hetken kuluttua Lumikki avasi silmänsä. Hän kohosi istumaan ja oli taas elävä. Hyvänen aika, missä minä olen? Kuninkaan poika vastasi riemuiten. Sinä olit minun luonani. Kerrottuaan, mitä oli tapahtunut, hän sanoi. Minä rakastan sinua enemmän kuin mitään muuta koko maailmassa. Lähde minun kanssani isäni linnaan. Minä otan sinut puolisokseni. Lumikki myöntyi siihen ja lähti kuninkaan pojan kanssa. Heidän häänsä vietettiin suurella loistolla ja komeudella. Myös Lumikin ilkeä äitipuoli oli kutsuttu häihin. Kun hän oli pukeutunut kauniisiin vaatteisiinsa, astui hän taas peilin eteen ja kysyi. Kerro kuvastien, ken on maassa kaunehin? Peili vastasi. Jos oisittekin kuningatar täällä kaunehin, nuori kuningatar kauniimpi on kerroin tuhansin. Silloin ilkeä nainen joutui niin hirveän tuskan valtaan, ettei voinut itseään lainkaan hillitä. Hän ei saanut rauhaa, vaan hänen täytyi lähteä häihin ja nähdä tuo kaunis kuningatar. Kun hän astui saliin, tunsi hän heti Lumikin. Pelästyneenä hän kääntyi saman tien takaisin ja palasi linnansa. Raivoissaan hän löi taikapeilin pirstaleiksi, eikä koskaan enää poistunut linnasta. Mutta Lumikki ja prinssi elivät omassa valtakunnassaan onnellisina elämänsä loppuun asti. Ja he vierailivat kääpiöiden luona aina kuin vain voivat. Sen pituinen se.